Just Recruit Me etsii nyt toimistokoiraa kesäkuuksi. Voisiko sinun sosiaalinen, iloinen ja tottelevainen koirasi jatkaa edellisen toimistokoiramme Lilon viitoittamalla tiellä ja luoda työhyvinvointia toimistoomme? Tästä alkaa Event Forumin tila. Näkyy täällä mun vasemmalla puolella. Tässä jatkuu Event Forum ja Event Forum on siis yksi yritys, joka toimii tässä meidän toimistossa. Siellä työskentelee Jenna, joka on myöskin suuri koirien ystävä. Ja sitten mennään tänne päin. Täällä näkyy sitten Just Recruit Me Residence, eli täällä on meidän tiimi. Täällä on Luke. Tuolla istuu Paula, tuolla istuu minä. Eli tää on sitten se sun varsinainen päämaja. Sitten mennään kohti Speakers Forumia. Täällä on Speakers Forumin työntekijät näkyy jälleen kerran täällä vasemmalla. Kaikki suuria eläinten ja koirien ystäviä totta kai. Matka jatkuu sitten kohti sitä tärkeämpää ja myöskin toimiston sydäntä. Elikkä keittiötä, josta löytyy sitten ne kaikista parhaimmat herkut. Katso hakuohjeet toimistokoiran työpaikka-ilmoituksesta osoitteesta Just Recruit Me.